Moro. Mähän on siis vaan taulu. Mähän en voi niin kuin sillä lailla ajatella tai mulla on mielipiteitä. Mutta yhden asian mä tiedän varmaksi on se, että sun pitäisi tilata Intrun kanava. Joo, tilaa heti nyt. Sä painat heti tilausnappia, ei ole paha homma. Hei, kiitti sulle. No niin, hei vaan. Morjesta, morjesta! Aivan varmaan kohta menee hermot tohon ja sitten kukaan ei halua enää niinku mitään sitten katsella mun videoita, mutta ei se mitään. Otetaan nyt sitten tosta. Continue. Your blood has accepted the gift. With this... Hello? Bruce Secondor 1, I've got that intel you requested on Louis Serra. It seems he used to be a researcher for Umbrella. Umbrella? I should have left him in that bag to rot. I'm sending you the details. Take a look, but Baby Eagle is your priority. Copy that. Making my way to the church. Condor 1, out. Aha. Okei. Okay. Mä tarvin kaverin tohon, mutta mä olin ihan niin kuin mä olisin näke ja niin toi fucking creepy painting. Mä olin näkevinäni mun kaverin täällä. Onko täällä lisää morjesta morjestaa? Hei, insigniaki, kyllä. Ai. You too, huh? Oh no. Nyt se käy mun kimppuun. There you go. Take care of yourself, buddy. Take care of yourself, buddy. Mikähän juttu tää oli? En tiedä. Tuntuu todella scareilta nyt. Nyt jotenkin rupesi jänskättään sillä ihan niinku tosi paljon. Jänskättään jämäämään. Mua jänskättelee. Lepakko, perhana lepakko. Tämmöset lupaa just tosi hyvää. Tällaiset lupaa niinku hei tosi hyvää. No ei täällä niin ihan hirveet pakkanaalit oo käynnissä. Näyttää kyllä erittäin samalta kuin se toinenkin mesta, mutta ei se mitään. Vähän niinku liiankin paljon samalta. Vähän niinku liiankin paljon samalta, niin. No joo, no niin, no niin, no joo. Okei, tän näyttää samalta saatana, kun tää on se sama paikka. Saatana, se on edelleen kiinni. Mitä vittua? Leave me alone, please, leave me alone! Oh no. Oh no, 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 no. Kaveri kestää ihan käsittämättömän hyvin. Voitko nyt? Siellä oli piskilläkin rahaa taskussa. Vielä vettiin. Tämä musiikki ei lupaa hyvä. Morjesta! Vielä vettiin aina tuo
takana. Tuohan täällä näköjään ollut vekkuleita, kun täällä on tämmösiä viritelty. Noniin, tosta sen olisi saanut taas uudestaan sen haulikon, mutta... Juokse paikallas vähän aikaa sitä seinää vasten siinä, niin oikein hyvä homma. Voi. Onpa nyt on... Energiatasot ovat hyvin, hyvin heikossa. Noi. Kiva olla täällä takasi. Ai, ottiko olkaparteen vähän kuin ammuskeli tossa. Voi Leon parka, voi Leon rukka. Tänne pääsee tällä. No niin. Alkaa tää kokonaisuus alkaa selvitä mulle. Mistä tää tallennuspistettä muut? Gap in the wall. Joo, lock a drawer. Käydäpä siellä. Noni. Se voi muuten olla, että mä en tonne pääse tästä. No, mennään tänne. Ei perhana. Toi jako vähän nyt tän kylän tämmöseen niinku kahtia. Jakoi kylän kahtia. Mut nyt mä oon toisella puolella ja nyt mä pääsen tonne lukitulle. Oh, Vintage Compass. Vintage. Gap in the wall. Ei, mä oon taas väärässä talossa. Miten mä tonne pääsen? Mitenkään. On tämä talo, eikö? Ei, kun mä olen toisella puolella. Joo, tää tarvii kaveri. Ei siis mä, en mä osaa noit, siis tähän saatte tottua, että siis joka ikisessä kohtaa, niin mä jään noihin kiinni. Siis ei mitään mahdollisuuksia, että mä niinku muistasin noita tai osaisin niitä katsoa. Ei pienintäkään. Okei. Okay. Näs tänne nyt sitten. Täällä on jotain. Mystillistä. Täällä on ainakin kaiken maailman rompeetta. Onpas hämyinen paikka. Jotenkin ahdistava ko. Shotgun shellsejä, joo. Sitten, jaha, no niin. Se on tulossa boss fight. Sleep well and flourish, dear child. As your body grows, your mother shall sell new small clothes. At 7 quintal of wheat and half a bull day, you have outgrown your pen. Flourish, dear child, for the sake of your brothers and sisters who cannot. Illuminados. Täällä on kuunneltu sitten johtajan sanaa. Eli tämän kaifarin. Mutta mikä se on se iso kaveri? Minä en tiedä. Se on hyvinkin, hyvinkin pelottava. Joo, mitähän tää nyt muuta voisi tarkoittaa kuin sitä, että kohta rytisee ihan sairaus. Tulee joku vitu megabossi. Mikä perkele se oli? Oh, it's a snoik. Viper.
A medium-sized snake with an unique model pattern. Poison cancer remove. It may be eaten. Can used be restore health. Kiitos. Pystynkö mä sitä nyt sit jotenkin tässä examainaan? Examainaan. En. Nyt kyllä tää kiinnostaa vähän. Ja siis nimenomaan vähän. No siis tännehän mun varmaan pitääkin mennä, koska eihän siellä mökissä ollut mitään. Ei kun olipas siellä ovi. Joo. Täällä on vaan lootin perä. No niin. Onneksi mulla on pesetoille ehtymättömät taskut. Ei lopu ikinä tila. Mistäs tää tulee nyt ylös sitten? Hirveästi kiinnostaa. Siis samasta mestasta. Aivan. Nerokasta. Kerrassaan nerokasta piilottaa maan alle tommosia. Millä noi voi muka nähä? Sanokaa nyt mulle, millä noi voi nähä. Tai älkää sanoko. Oikein, älkää sanoko, koska... Älkää sanoko. Silmillä. Sanoin sen sitten itse. Vittu. Noniin. Ota Leoni pyssy, nyt mennään. Kauheeta säätämistä ja sähläämistä tämä taas. Ei se mitään. Nyt tapahtuu hirveitä, kattokaa. Ai, täällä on tää merchantti. Sick of constantly running out of ammo. Well, I got a treat for you. A bolt thrower is something else, mate. It bolts can be retrieved and reused. No. Joo, joo, vittu, hepe. Take a look. Something welcome. I've got something new for you, mate. Joo, en mä tiedä, siis näitä voi varmaan oikeesti. Your value, thank you. A deal well struck. Näitä voi varmaan yhdistellä ja kaikkea. Well, I knew you were a go-getter. Came into some other bits and bobs too. Ball thrower. TMP. You'll get some bang for your buck. I guarantee it. Case upgrade. Joo. A bit more space never hurt anyone. No, äläpä muuta sano, kato kyllä se. TMP. Combat shot machine gun with high rate of fire. What you see is what I've got. Toisaalta ammokapasity 5. Tuunappia, joo, tuunappia. Overia totta kai. See how that feels, mate. Fellow like yourself should notice the difference. No, ja sitten right tohon away. Vähän poveria kanssa. There you are, as you would come back anytime. Joo, mä uskon, että se on varmasti just näin. En tiedä, teinkö kauheita virheitä, mutta seivataan nyt peliä ja jatketaan siitä. Noniin. Viper Hunter. Dear friend of mine is gravely ill and I'd be very much to treat them some delicious vipers before they pass. This next charm I'm willing to lay a hand. Okei, tässähän voi tehdä siis näitä tämmösiä lisäjuttuja ja muuta, mutta mä luulen, että tässä peli kestää 15-16 tuntia, niin mä luulen, että tässä on ihan tarpeeksi hommaa. Ehkä. No mutta. Kiva. Ja se on varmaan vaan, että ei muuta kuin sisään vaan ja hakee pressallikka sieltä ja joo. Tää paikka menee vaan niinku entistä nästimmäksi koko ajan. This place is getting nastier and nastier. No ei siellä ollut mitään. Pakko käydä vähän tutkimassa paikkoja. Jumalauta, ovekin oli auki tosta vaan. Thank you.
damn it. Damn it. Condor One to Roost. The church is sealed up. And Baby Eagle? Negative. Nothing yet. But they sure do have this place locked up tight. I see. I can think of one reason they'd want to do so. Oh, she's here. That's for sure. I'll find a way in. Condor One, out. Hyödyllinen puhelu. Kiitti kun soitit. Kiitti kun soitit ja kerroit, että mitään ei ole tehtävissä. Varuiks menin kyykkyyn tuossa? Pääsikö tuosta kirkkoon? Tästä pääsi johonkin. Lakeside map. The key I'll be held in the cave on the other side of the lake. On the other side the lake. The monster will deal it with foolish intruder. Ah. Lake. Let's hope for no more surprises. Keep her locked in the church until the appointment time. All right. Very nice. Small key. Just use this one. Hello, Diamonde. Aina on hyvä tallentaa vähän. Okei. Okay. Meno muuttuu vähän vakavammaksi nyt. Täällä on kaikenlaista. Mä haluan nää grave robber. Elegant headdress. The resources. Käydään täällä. Täältä varmaan kyllä mennään sitten sinne. Voisi kuvitella, että ei menty. Tää on vaan tämmönen. Tällainen lookout pointti. Täällä ei ole mitään, niinku tästä ei ole mitään hyötyä. Hyvä. Let's go back inside. Mun mielestä täältä pääsi meinaan johonkin. Lattialuukkuun siis. Voiko mennä? Hyvä. Very nice, Leon. Katakombi. Joo, katakombi zombi. No. Mitäs siinä lukee? Lago. Morjeani. Just joo. Joku on kuullut sen sanan ennenkin, niin en nyt viitsi sitä tässä enää jauhaa sitten. What are you doing, hei? Hyppää vaan alas. Hyppää alas. Hyppää alas nyt. Noniin. Tulkaa nyt tänne sieltä. Fiu. No. Next. Kierpo. Mikä sua riepoo, Kierpo? Vittu, ne on noita vaippereita. Perhana. Tuleeks niitä nyt pelkästään tää vaippereita sitten vaan vai mikä homma? No, vaipperi meni, kun ei saanut heti. Heti meni. Onks mä nyt tässä sit se ottava osapuoli, kun mä oon kiipeämäs ylöspäin? Oh-oh. Hey, you missed, asshole! You missed! Rintaan! Au. Oh. Oh.
coming. Totta kai, kato. Eihän tässä on mitään muuta syytä tässä hommassa kuin se, että minusta pitää päästä nyt eroon. Ja kovaa vauhtia. Hetkinen. On mielenkiintoisia rakennelmia, siis todella. Siis todella. Mi morjesta. Otetaan sinun alaspäin tosta. Joo, ei se lähekkä menee. Tosi hyvä, hyvä käärme, hyvä. Tosi hyvä. Mä luulen, että mun täytyy mennä tänne ylös, koska ei tossa ainakaan nyt mitään niin kuin näyttänyt olevan. Ihme, kato moro. Sä oot siinä. This is very, very, very interesting. Ne on sitkes. Äärimmäisen sitkuksessa. Se... Oh, hei. Ne luulee meikäläisen voittavansa tommosilla ansoilla, mutta missä on seuraava karhurauta, mihin mä tuun astumaan. Mä vaan niinku menin täältä. Eiks mä ois voinut tuoltakin mennä? Ei, kyllä mun on pakko käydä täällä katsomassa, koska mua ärsyttää, jos mulla jää joku mahdollinen toinen reitti katsomatta. Joo, ei. Täällä on ihan... Täällä on puomikki. Tai portti. Ei ollut monia portteja, oli portti. Kyllä tässä sen verran on jo edetty, että mä luulen, että kyllä joku pikku bossfightti on tulossa. Tämähän näyttää vähän semmoiselta areenaltakin jopa. Ei nyt ihan vielä. Hirviökoiria tai jotain, mitä ihmeitä ovatkaan. Ei täällä ei ole mitään. Noihin mökkeihin ei pääse sisälle. Ei pääse, ei. Hetkinen. Oh no. Okei, tuohon tarvitaan taas joku ihan uusi avain. Täällä on taas niinku miljoona paikkaa, mihin pääsee. Mut oikeesti mä tarvin ammuksia ihan helvetisti, jos nyt tulee oikeesti joku vihollismättö. Joku iso mörkö, niin... Johan se nyt ihan väistämätöntä, siis kun tässä on niin kauan jo... Niin sanotusti hengailtu meneen. Oho. Well. It's an elevator and there is a merchante. There are enough weapons here to get a party going. Oh yeah. Onneksi mä tuhlasin nyt mun kaikki rahat. What you buying? I would like to buy the rocket launcher. Hard times, mate. Mennään käymään täällä. Aika jännä, että tämmöisessä mörskäkylässä on hissi. Mikä tämä on tämä paikka? Talking practice.
Target practice rules. No onpa hyvä, että mun on vihdoin mut on kuultu ja mä pääsen tämmöseen. Okei, okay, select game. Kokeillaan se toi. No. Aika huonosti meni. Joo, näitähän voisi nyt harjoitella täällä sitten vaikka kuinka paljon, mutta toi meni kyllä niin päin helvettiä. Joo, selvä. On kovan näköinen kaveri. Hyvä. Päästiin taas pikkusen eteenpäin. Varsinaistahan mitään boss fightia ei vielä tässä tullut. Mä luulen, että seuraavassa jaksossa tulee. Nyt on vähän jo niinku... Vitsitkin on hiipunut. On alkanut olla vähän... Oh, hexagon piece. Ei. Alkanut olla vähän jo sellaista niinku tekemisen meininkiä. Että nyt niinku tää... En tiedä, mihin suuntaan tää menee. Me jatketaan seuraavassa videossa. Kiitos kun katsoit. Moi.